Tervetuloa Light and Sound Servicesiin, paikkaan, jossa ääni ja valo yhdistyvät luoden unohtumattomia kokemuksia. Tarjoamme laajan valikoiman palveluita, jotka tuovat tapahtumiisi ja tilaisuuksiisi aivan uudenlaisen ulottuvuuden. Kaipaatko tapahtumaasi tunnelmaa? Kokeile valaistus- ja äänisuunnittelupalvelujamme, jotka luovat juuri oikean ilmapiirin. Olipa kyseessä sitten romanttinen häätunnelma, energinen konsertti tai yritystilaisuus, meiltä löydät ratkaisun tarpeisiisi. Tai ehkäpä tarvitset ammattitaitoista ääni- ja valokaluston vuokrausta. Meiltä löydät laadukkaat välineet ja asiantuntevan tuen. Olipa tarpeen sitten pieni kotitapahtuma tai suuri festivaali, me huolehdimme siitä, että ääni ja valo ovat täydellisessä sopusoinnussa. Ota yhteyttä Light and Sound Servicesiin ja anna meidän tuoda tapahtumaasi elämää äänellä ja valolla. Tule mukaan luomaan unohtumattomia hetkiä, jotka saavat aistisi sykkimään elämän tahtiin. Digga, du hast ne Nachricht.